muistatko joskus sanoa meille, että te olette saatana mennyt Lappiinkin kuvaamaan tätä. Ja sitten sanoin, että no, kyllä siinä käsikirjoituksessa oli kyllä, että säkin olet sen lukenut. Mutta meillä oli vähän erilaiset näkemykset sitten, että miten leffaa tehdään. Joo, mutta ilmeisesti niin perinteistä syyllisten haku alkaa siinä vaiheessa. Joku, sehän on juuri näin. Joku on tuulemessa. Ei kun tosiaan ottanut mitään yhteyttä enää sitten. Ei ottanut, ei puhuttu mitään. Mä näin jossain, oltiin jossain Rennylkeenä kaalassa sitten vuosi kaksi myöhemmin. Isuttiin joku pitkässä pöydässä vastakkain, niin se ei kattonut mua silmiä. Että se oli jotenkin niin verisesti loukkaantunut siihen, että me oltiin tuulattu hänen rahansa ja leffa ei menestynyt. En tiedä, jos olisi menestynyt, niin sitten olisi kaikki. Kaikki olisi haudattu ja varmaan tällä hetkellä olisi tullut jo Romanovit 7 tuossa kohtaa. No, hei, kerro tuossa ennen äskeistä kappaletta, että Spede soitti sulle tällaisen niin kuin tiedoksesi, että kello 10 aamulla toimistella ja tulet tänne. Minkälainen karakteri näin niin muuten asioida Pertti Pasanen oli, että kun menit sinne palaveriin 23-vuotiaan kokemuksella, niin minkälaista se oli? En mä tiedä, siinä se veteli Barclayta pöytäsen takana ja niin kuin höpötti kaikkea koko ajan, niin se golf housuissa. Se oli siis harmaan homarfinnit. Joo, se oli kyllä todella helvetin iso taurikolas tai silmälasit päässä. Se oli tosi erikoinen, että en mä kokeen koskaan. Siis, mä oikeastaan näistä vaan siellä sen omalla toimistolla. Että sit ruvettiin tekemään, niin mut enää oikein tekemisessäkään. Siis niin kuin noin muuten, että puhelimessa me puhuttiin silloin tällöin, mutta en mä oikein koskaan sitä niinku tuntenut ja niinku yhtään. Ja siellä se höpötti aina jotakin jo ihan omiansa ja kertoi vaan miten asiat menee. Ja kyllä se niinku ihan mukana oli kyllä kaikessa ja suostui kaikkeen ja niinku kuunteli ja sanoi, luki meidän juttuja. Ja, en mä siis todella erikoinen persona, että en koskaan päässyt hänen lähellekään hänen pääsisustaan.